Guarda, ma come no? Ai, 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 Terri yritti viedä mun keksin. Hei, se keksi oli mun. Jahas, siinä tapauksessa. Yksi jule ja yksi jule. Terri vei mun keksin. Siitä sait. Okei, nyt nopeasti kaikki kuntoon ennen kuin tubu palaa. Ja niin kaikki oli taas kunnossa Omegan Minecraft-palvelimella. Ja tämä pieni konflikti jäi vain Zerryn, Superpogin, hämäräpäisen dealerin, Alexin ja Täkeriksen tietoon. Kun Tubaja palasi, hän ei aavistanut siitä mitään. Tarinan opetuksena on se, että älä koskaan anna Zerryn tai Superpogin riidellä keksistä. Sen pituinen se.